Tässä meillä on ovi, joka kaipaa hieman säätämistä. Ovilehti on liian alalla, eli ottaa alareunasta kynnykseen. Ja saranan puolelta ylänurkasta karmiin. Tämä on hyvin tyypillistä, mutta tämä hoituu saranoita säätämällä. Saranoissa on korkeussäätö, jolla ovilehti nousee karmiin nähden ylöspäin, ja myös sivuttaissäätö. Eli tässä tapauksessa yritämme kääntää oven ylhäältä suoraan, että rako oikeenee, ja alhaalta hiukan saranapuolelta lukkopuolelle päin. Korkeussäätöä varten tarvitsemme 6 millin kuusiokoloavaimen. Saranan yläpuolella on hattu, jonka alta löytyy säätöruuvi. Kiristä säätöruuvia, kunnes oven yläkarmin ja ovilehden välinen rako on sopiva. Nostin tätä ovilehteä tästä keskimmäistä saranasta, mutta muistan myös kaikki muut saranat. Kiristän niistä säätöruuvia, kunnes tunnet vastuksen. Eli löysät pois muista saranoista, jotta paino on tasaisesti kaikilla saranoilla. Nyt korjaamme roikkuvan ovilehden saranoita säätämällä. Yläsarana kiristetään mahdollisimman tiukkaan ja alasaranasta säädämme ovilehteä tänne päin. Löysätään hiukan saranan kiinnitysruuveja. Ja säätöruuveja. Neljän millin kuusiokoloavaimella. Sen jälkeen kiinnitysruuvit tiukkaan, niin tunnet kun sarana siirtyy tuonne suuntaan. Tämän jälkeen käymme alasaranan kimppuun. Pieni ruuvien löysäys. Ja säätöruuvin kiristys. No nyt ovi näyttää toivuvan moitteettomasti ja raot ovat suorat. Yläraosta näkee, että ovilehti ei roiku ja myös lukkopuolen rako on suora. Tässä ovessa vielä vaatii säätöä lukon vastarauta. Sillä saamme ovilehden tiukasti painumaan karmiin ja tiivisteet tiukalle. Ovilehti kiristetään karmia vasten vastarautaa säätämällä, eli tämä sisäosa liikkuu näistä reunimmaisista ruuveista kääntämällä. Kokeile sopivaa tiukkuutta sulkemalla ovi. Eli tässä tapauksessa kiristämme vielä hieman. Nyt tiukkuus vaikuttaa sopivalta. Ja ovilehti painuu nätisti karmiin sekä ylhäältä että alhaalta. Kiristä vielä nämä niin sanotut murtosuojaruuvit runkoon, jolla säätöosa lukittuu paikalleen. Huomaa, että liikaa kiristämällä myös oven välys pienenee. Nyt meillä on tiivis ja lämmin sekä hienosti toimiva ovi.